Anteeksi. Hei. Lehtimies. Onks sulla tulta? Ei oo. Vaija kuoli keuhkosyöpään. Helsinkiin matkalla. No ilmeisesti. Työn perässä. Uusi alku niinkö? Uutuuselokuva. Röökivajareista kärsivä, tympiintynyt nuori nainen lähtee suurkaupunkiin etsimään uutta elämää, mutta löytääkin itsensä. Onks toisen elokuvan nimi? On. Ei elokuvan nimi voi olla noin pitkä. No niin tässä sanotaan. Katsotaas. Tämä nuori nainen saa tarpeekseen kotikaupunginsa ahtaasta ja vinttyneestä tunnelmasta. Ja eräänä päivänä päättää lähteä kohti vaaraa uhkuvaa suurkaupunkia. Tylsän geneerinen uusi alku. Tässä 2 tähteä. Luokaton. No kyllä mä ton kattoisin. Olisiko se hyvä? Ei sitä voi tietää etukäteen. Eikä jälkikäteen voi kun katua. Jos sä luulet, että tää on jotenkin helppo päätös, niin väärässä oot. Siellä on kuin kelloja ja roskakatoksia. Nyt se tulee. Onks ne urpoja? Helsinkiläiset. Niin. Ei varmaan. Mutta jostain kyllä näkee, että ne ei ole koskaan kokenut mitään tällaista hiljaisuutta. Se kaupungin melu. Se ei tee ihmiselle hyvää. Mitä sä haluut? Lea. Töitä. Rahaa. Se on lopulta hyvin yksinkertaista. Ambition, bed, don't stay it, you just know it. Ambition. Anteeksi, mitä? America, baby, Amerikkaa. Sä haluat rahaa? Mulla on sitä.
Tuu hakemaan. Loppu on historiaa. Mitäs me sulle keksitään? Niin, no tässä on nämä mun tiedot. Tämmöset. Oikeassa maailmassa, Leija, näillä ei ole mitään merkitystä. Onko sulla kokemusta? Mistä? Mistään. Mitä sä olisit valmis tekemään? No, ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan? En nyt ehkä ihan mitä vaan, mutta... Okei. Elikkä rajoittunut. Mitä? Mitä? Mitä sä kirjoitit sinne? Mitä mä kirjoitin? Ykkösmaito. 3 sipulia. Olutta. Mitäs lakasu? Sopii. Sopii. Okei. Mikä sun markkina-arvo on? Mikä? Markkina-arvo. Palkkaehto. Hinta. Price. Mitä pienempi, sen parempi. Kilpailu on kovaa. Onko muka? Oh. Olisiko 8 tunnissa? 6. Kai sä tajut, että toi on aika pieni summa. Sähän halusit töitä, etkä rahaa. No, mites simpukoiden kanssa? Valkkari vai rosea? Siis minkä simpukoiden? No minkä simpukoiden? Kampasimpukoiden. Siis mitä? No, valkkaria vaikka. Okei, valkkaria. Kai tässä on sit muuten joku työsopimus. Valkkaria. Ehkä... on työsopimus. Joo, irtisanoudu milloin vaan. Ja kerran viikossa firman piikkiin safkat. Ja soita, kun tarvit seuraa. Ja tietenkin työpaita. On täydellinen. Ole hyvä. Joo, mä en kyllä pue tuota. 6,5 tunnissa. 7. 11. 7,5. 10. 8. Joo, mutta mä en laita tätä. Sä haluat ilman paitaa vai? 25 tunnissa. Kyllä mä siitä maksan. Paita pysyy. Mä käyn hakemassa sulle kerran viikossa ruuat tänne. Tuossa ruokapaidatta tai ilman. Paita pysyy. Okei. Ja kirjallinen soppari. En mä osaa kirjoittaa. Mikäs toi on? Niin kuin sanoit, se on valkkaria. Kerran viikossa. Mun luona. Okei. Mä tuun 1 kerran sun kanssa valkkarille. Paita pysyy. Kirjallinen soppari ja 12 euroa tunnissa. 10 euroa tunti. 11. 11. Kiitos. Myynti naisiin. Tietäisit, jos olisit vähän perehtynyt. Betrayal from soul is the lack of the fucking money, baby America. And the makers. Firman agenda. Pidetään mielessä. Palkkaria.
pullo jo viimeinen, nyt juodaan pullo jo viimeinen, nyt pääsee rytmiin, jokainen voi ottaa vielä yhden. Mitä teillä laulettiin? Ette te tiedä, niin ne on kaikki ruotsalaisia. No kyllä me nyt ruotsia osataan. Ja, min farfar är precis en svensk målare. Rolle Strömberg. Bildkonstnär. Nära. En husmålare. No, anna mennä. Okei. Kaikki ottaa juomat käteen. Ja sitten kun mä huudan fyll, niin me kippistetään. Okei? Okay? Oota, minkä sä vedät? Okei. Vi drickarna dagen stiger, vi drickarna dagen går ner, vi drickarna jag skriker, din flaska är för full! Oliko se siinä? Joo. Turhat pois. Ruotsalaiset laulut on vähän lyhyempiä. Itse se edellinen keikka oli huikea. Oliko se Lea? Joo. Sä et taida olla täältä. Just muutin. Ja sä oot pitänyt. No aika vauhdikasta. Onhan tää vähän tämmönen rikkinäisten kaupunki. Ai jaa. Mut ihan kiva tietää, että kuuluu joukkoon. Soita joskus. Kiitos. Hei, mä haluaisin soittaa yhden biisin siltä meidän uudelta levyltä. Meidän piti soittaa se vähän niin kuin jo tänään, mutta sitten tuli Suomen sää ja pilas kaiken. No ei anneta sen estää. Ei nyt eikä pari kesää sitten. Me oltiin Noniin, Anteeksi. ei se mitään. Se on ihan tylsä juttu, sä kuulet sen joskus. Alli peru pari kesää sitten setin, kun se väitti, että alkoi satamaan. Silloin oli tukkakin märkä, mutta taivaalla ei pilven pilveä. No, sitten selvisi, että yksi ihan sekojätkä, semmonen, joka kaikki kesät kännissä. Ääni miksaa ja Sähkömaistelu Niilikainen. nimenomaan Niilikainen. Oli vähän kännipäissään mennyt kusemaan alas kalliolta. Ja arvaappa, kuka oli siellä alhaalla. No meidän Alli. Eikö säkin ollut siellä? Joo. Oli. Joo, Strömberg. Mies, joka ei osaa olla hiljaa. Miten sä et tajunnut, että se oli Kusta? No, keikka saatiin vedettyä säästä huolimatta. Ja sieltä saatte meidän eka levytyssopparikin. Semmonen sitten. Oletko lopettanut? Olen. Jos sä et olisi niin perkeleen hyvä kitaristi, sä olisit lentänyt jo ulos, kai sä tiedät sen. No tiedän varsin hyvin. Kiitos. Anteeksi. Eikö se on vaan hyvä, että puhutte. Kun ei sekään ole niin itsestäänselvyys. No mun mielestä toi vois kyllä olla vähän hiljempaa. Sanoo laulaja. Teillä oli se biisi? Ai niin. Ootko valmis? Juu, kyllä mä olisin, jos me tietäisin, mitä me soitettais. Kiiltokuvat. Joo, kyllä mä oon. Lyhdyt loistaa ilta hämärään. Istut viereen, tuskin siihen jään. Lyhdyt loistaa lailla satojen tulikärpästen. Murheet haudatkaa, tahdon kesän ikuisen ja tahdon rakastaa. Juopua elämästä, taivaan rannan kirkkaista väreistä.
Oi, päähenkilö. Mitä? Se uutuuselokuva. Röökivajareista kärsivä, hesoihin menossa, nainen. Me törmättiin sulla Dösarilla, muistaksä? Totta. Lehtimies. No, edelleen tulta vailla. Miksi et sä käy vaan ostaa kaupasta? No ei ne taida olla enää auki. Tää on kaupunki. Kaikki on koko ajan auki. Kukaan ei lepää. Ihminen tylpistyy. Pitäisikö sun alkaa runoilijaksi? Ei, ne on ihan sekaisin kaikki. Mikä sä oot joku kyynikko? Ihminen, joka lukee liikaa lehtiä. Ei se maailman lukemalla avaudu. Niin, vissiin. No, mitä sä oot pitänyt? No on täällä parempi olla kuin kotona. Ai jaa. Ai niin, anteeksi. Aatu. Lea. No, mut hyvä. Hei, katos. Täällä onkin oikaisu. 5 tähteä. Henkeä salpaava menestystarina. Eilisen lehdestä vai? Ei, kun huomisen. Tiedätkö mistä se on lähin bussipysäkki? Totta kai se on ihan tossa nurkan takana. Ei siitä oo sulle nyt mitään hyötyä. Miksei? Ne on kaikki lakossa. Kuskit ja... No voiks mä lainata sun pyörää? Mä tarvin tätä heti aamusta. Okei. No mä kävelen. Missä asut? Käpylässä. Joo. No, sinne on vähän matkaa. Tästä. Saat tulla mun luo yöksi. Mä asun ihan pari kilsaa. No mä en kyllä tiedä, onko toi ihan paras idea. No mut eihän sitä etukäteen voi tietää. Eiks vaan? Eikä jälkikäteen voi kuin vaan katua. Oliko se niin? En mä tiedä. Onko? No sen näkee sit vasta aamulla. No mut joo. Tämmönen koti. Joo. En mä tiedä. Miksi kaiken pitäisi olla aina niinku on verhot ja matot ja... Niin, verhot ja matot. On sullakin täällä verhot ja matot. Joo, mutta niinku miksi pitäisi olla niin prameeta? Että on kattokruunuja ja perintöastiastoja ja... Tai niinku... Okei, miksei ihmiset vaan asu veneissä? Ehkä jotkut haluaa niiden kotiin vessan esimerkiksi, tai... Toi on kieltämättä ihan varteen otettavaa. Eikö se oo? No mut, tää on tällainen. Jos ei kelpaa, niin neiti on ole hyvä kävellä ja käpyllä. Viet sä mut veneellä? En todellakaan vie. Mikset? Mitä tämmöiseen aikaan? Ei tämmöisellä veneellä lähetä tämmöiseen aikaan yhtään mihinkään. Me ollaan Helsingissä kumminkin, niin ei tästä kestä. Mihin mä veisin sut johonkin Kalasatamaan vai? Hei! Karo nukkuu nyt. Siis onko sulla täällä joku nainen?
vähän sinertävä harmaat silmät ja jännällä tavalla vähän semmonen hämmentynyt katse. Ja vene on karo. No just, totta kai on. Entäs tää? No sillä ei ole vielä nimeä. Sitä ei ole kastettu. Pitäisikö se kastaa? Ehkä. Onko sulla täällä joku nainen? Missä Lea? Missä se nainen olisi ollut täällä? Kaksi kertaa mä muutin takaisin. Miksi? Kai se oli niin epäselvää. Ja sitä ehkä halusi jotenkin uskoa, että... En mä tiedä. Nyt se on ohi. Hei. Mä jään tänne. Aha. No mitäs sitten kun mä oon poissa töissä? Mistä mä tiedän, että sä et ryöstä tätä? Eikö tähän kaupunkiin? En mä vaan jotenkin halua sitä enää. Eikä sun tarvii. Eikä mun tarvii. Aatu. Miksi sä asut täällä? Mä voin lähteä kun mä haluan. Jos alkaa tympiin, niin mä vähän satamaan. Ei tarvi kuin irrottaa köydet. Eikö miksi sä asut Helsingissä? Eniten satamia. Mutta tiedätkö missä ei ole yhtään satamaa? No. Käpylässä. Sä oot varmaan ainut mun tuntema ihminen, joka luulee, että Käpylä pääsee veneellä. No mut mitä väliä? Ei mitään väliä. Mitäs tää on? En mä tiedä, se on yhtä vanhaa kuin tää vene. Ei helvetissä. Joo. Ei. Joo. Eikö sulla oikein töitä huomenna? Kuule Aatu. Sun on hyvä tietää musta yksi asia. Ai yksikö vaan? Voit sä parikin kertoa? Lea Leskiselle ei tuu krapulaa. Ei koskaan. Aamutöille. Aamutöille. Päivän lehti. Aatu. Niin siis jakelet lehtiä. Kyllä, siis mä olen Lehtimies. Joo. Joo. Niin me... No mehän törmäillään. Joo, siis sä oot mun reitillä. Sori. Ei, kun et mä menen tästä joka aamu Joo. reitillä. No niin, no mä oon tässä töissä, että... Joo. Kiva. Joo. No, ei krapula? Ei. Ei. Ei joo. No. Ei. Ei joo. No, aamutöille. Joo. No. Nähdään. Nähdään.
Onko sä ikinä kävellyt käpylää? Mitä? Kävellyt käpylää? Mistä? No täältä. No en kyllä oo. No en mäkään. Det brinner ju inte utan eld. Varför är du här? Vacker stad. Hur länge ska din lilla resa ta? Jag är inte på väg tillbaka. Du har ju alltid kommit tillbaka. En enää. Vi flyttar hit. Du har arbete och jag kommer nog på något. Ethän sä ikinä halunnut muuttaa Helsinkiin. Nyt mä ymmärrän, että miksi. Sä pelkäsit, että sä paljastut. Nyt mä näkisin, että elämä voisi olla oikeasti tällaista. Että ihmiset kohtelee toisiaan hyvin. Det har du ju varit rädd. För ditt hela satans liv. Att bli fast. Du har alltid snakat lite för mycket. Det är felet med dig. Och ändå är du där. Tuu kotiin.